первых теле хвет качает. Он тосты тулу, кун ялги меня не леспеви, да меня Ольга Огнева, кучун ты иду качума, лехтин меня лякко лях программу. Карелан пайка не милюй, да карела зих сугу не милюй не. Темен кердезен ваставуксен теман, мель тари чимеян алалине качую, кодираннан историен тедей да сувайчи, Петровской лайны Станислав Гайдук. Хевлене ял покорой чимейду, от топагинаксе Петровскоин Суоми угрилайзет пайкан нимет. Хей тюнде меле, кого назен лувет телон ниду. Эрегис ройги пагин еллех. Петровскоин лину роди гестугат сечей садо колмандел вувел. Конзулоги ювен с лососинкан, либо куй сихайгах санотти. Лососинницан ювен сух, перустеттих чугун заводу. Да сен тювех Петровскоин заводан рода ен кюле. Куда его вену тугат сечей садо сечей кюмен сечей, родих Петровскоин линнаксе. Ихтелях нюгезен линнан молуэл, да сын лехи умберистес, рахва залетти ю эйе айомба заводан авуомисту. Ирехет Петровскоин районат, оллах эйе вахнем бат линно ичине. Миттой неоле Петровской энне Петровскойду, да кух кохтах линно рахвас азатуттих элемех энзимезиксе, ти ю статто иллех. Археологиян тедолуэн мугах, онегу либо енис ярвин раннойл, нюгёйзен Петровскоин молойл далиннан ümberistös, рахва зонелеттюйо мизолита найгуа. Сосечимендел вози тугандел, давиенден туганден алгу полишкол энне Иисусан ройндуа. Эолы тетуэс медаканзуа хюолды. Гамёхэм бэйте, кески айгуода еллехпяй, теле соми унгриласту рахвасту, сами ласту, муйнасту вепсалясту, карья ласту, люди лясту. Олеги веняла Сторахвасту, Новгорода спяй Туллутту. Нюгюзен Петровскоин Погюзин район, Соломанни, либо венякса Соломинная, он вагними элой теттулой кохтей мейян линнас. Тарким бахсаноен вагними пайкой, он теме люгю кяйны салми, куда юхти стяу логмы ярвен Петровскоин лахтех. Кохту оли тергей карьялан муйнайзил элейл сенперие, кудес суви карьялан сурин йоги шою ласкех онегу ярвех. Muinaisilla Karjalan asukkaille tämä on tietenkin ollut tällainen tärkeä vesitie, jonka varrella asuttiin, jota pitkin matkustettiin, suoritettiin kauppaa ja niin poispäin. Ensimmäisen tai toisen vuosituhanden rajal, jälle Siisussan roindua, nemil rannoil piettii kansojen välistö kauppua. Tie vastavuttiin päivän nousu ja päivän lasku puoliset kaupitsijat. Pohjaisen eläjät myötiin turkinahkua. Kauppotie piettiin saamelaiset, viikingat tai Itämeren suomalaiset rahvas, nykyisien vepsäläisien esi-isät. Ensimmäisen vuosituhanden lopussa Petroskoin kohtaas kulki Karjalan pielimäinen kauppotie. Sitä myötä piesi luodogalpäi Vienan merelle, Anusjogie pitkin, sen yläjuoksun kautta Suojujoge, да сите питкин ала, јовен суса, соломанниса. Сиделех пеј јарвије мјуе погјазех пеј, енизен тагавоза ниемен, јогилон јарвилен, данилен велизен молон каути. Мој на зизеле је смел једих монет нимет, нилен кескес лохма јарви. Темен јарвен каути, шоју ласков ениз јарвех. Сен кантана вози ајателе талашта ванха, suomalais-ugrilaista, tai sanoisin Itämeren suomalais-saamelaista sanaa, joka on saameksi lusma. Ja se tarkoittaa juuri tällaista joen niskaa, joen lähtökohtaa, joen, tai joen laskukohtaa järveen. Ja tämä Lohmajärvi, niin siinä ilmeisesti on näkyvissä sellainen äänteellinen saamelaisen suhu äsen omaksuminen Itämeren suomalaisiin kieliin hoona. Tämä on tällainen ikivanha fonettinen tai ääntellinen sääntö, niin että Lusmajärvestä esimerkiksi on tullut Luhma tai Lohmajärvi. Ja se on todellakin tällainen joen niskajärvi. Kerran suoju oli pielimäinen tie ennen Vahnas, gasitse nimigion innun mannun aikua annettu.
Tiedämme, suurimmat vesistöt suohah nimet ensimmäisenä. Suojun nimi on opittu sellitte monen luoduh. Erähien tiedomiehien mieles suoju on lähtenyt suomilla zugrilases suui sanas. Tämä suui tarkoittaa tällaista pitkää ja kapeata lahtea, johon laskee iso joki. Ja jos tältä kannalta tätä seutua ajattelee ja hahmottelee, niin tämä Petraskoin lahti voisi juuri olla sellainen suilahti, iso ja kapea, pitkä ja kapea, johon laskee iso joki. Tässä on vielä mielenkiintoista tai tärkeää se, että joethan tavallisesti saavat nimensä niiden alkujuoksussa, ei yläjuoksussa, koska joen alkujuoksusta niin kuin joki asutetaan ja joki ruvetaan tuntemaan ja sitten noustaan sinne ylöspäin. Suojujoven muga nimen sai suojun pogostugi, kudamah kuului solomanni, liba solominne. Vahnu lydiläinen kyllä salmen rannal joven suus. Kyllä solomiani järvel rodiihes suuren Novgorodan vallanaigua. Ensimmäistä kertoa sitä mainitti verokirjas vuvennu 1563. Gasit osas, kun ne kirjoitetti neet kylät, kudamat jo olti olemas vuvennu 1496. Tulien vuon Solomannil roih 520 vuottu igie. Salmesta tietenkin tämä kyläkin on saanut nimensä, eli siinä on pohjana tämä Itämeren suomalainen salmisana, joka on sitten omaksuttu Venäjään asussa Solomia. Ja tämä Solomia tunnetaan aika laajalti täällä äänisen tienoilla venäläisissä muuteissa, monesta nimestä, paikan nimestä se tunnetaan, sekä tällaisena terminäkin, maastoterminä, solome on salmi. Ja itse asiassa on ymmärrettävä se, että ne venäläiset, novgorodilaiset, jotka tulivat tänne näille paikoille, niin niiden kielessä ei oikeastaan ollut mitään tällaista vastaavaa salmea tarkoittavaa sanaa, koska niillä alueilla, joissa he asuivat, niin ei oikeastaan salmea ollut. Ja sen vuoksi tämä paikallinen karjalainen termi niin omaksuttiin sitten Venäjään. Tästä tämä nimi sitten sai alkuunsa. Joka pieni jogut antaa oman vuitin mereh. Pikkarainen salmi antoi nimen suurelle lahtelegi, kuda mua nykyään sanotaan Petroskoin lahtaksi. Gatuhat 500 vuosil lahtie tietti nimel salmilahti, venelaseh luoduh salomialahta, salomiana. Nämä nimet roittiin suuren Novgorodan vallan aikua, sen 1478 vuotta. Yhty vahna tolla Lohmajärven päivän nousu rannal olijat kylät, kudami nykyään tuta yhtihizel nimel Zaozerje. 1400-1500 vuosil nämä oldi aika suuret kylät. Voidaan olettaa, että nämä ensimmäiset asukkaat ovat olleet vepsäläisiä, koska tämä on vanhaa vepsäläisaluetta. Tänne sitten ajan mittaan siirtyi karjalaista asutusta pitkin Suojujokea. Vaikka samat kirjalliset lähteet mainitsevat 1500-luvulta vielä täällä vasta tällaisia erillisiä karjalaisia uudisasukkaita, niin että suurin osa asutusta on vielä ilmeisesti siinä aikana ollut tällaista vepsäläistä, vepsänkielistä. Gavuosien aloh semmitte konzo Stolbovan rauhan jälles vuvennu 1617 tänne rubei tulema enempi karjalastu Korilan ujezdaspä kylät muututti lyydeläziksi. Lyydeläzet he roittihesgi vepsäläzien da karjalazien vastavuttu. On mielenkiintoista, että 1873 vuoden asutusluettelossa näiden kylien asukkaista on sanottu, että nämä ovat lappalaisia. Siis on käytetty venäjän kielellä nimitystä tai termiä, kansanimeä Lop. Eli näissä kylissä asuu Lop. Ilmeisesti tämä Lop ymmärrettiin kuin lyydiläiset. Ja näiden kylien nimet, eräät näistä ovat säilyttäneet tällaisen Itämeren suomalaisen sävyyn.
Деревня на Логмоозере. Зазерье, Славет-Матфеевская и Лектинаволок. Теме Лектинаволок, он нюгёйны Лехнаволок. Карелазех лоду Лехтонеми. Кохту кусказвал Лехтиметчу. Кюлян лехел, энны вагнас олеги Лехтиметчу, кус полтеттих каския, да ситказватеттих озро Данагристу. Viimeinen kylä tässä rivissä on nimeltä Slikinaavalak. Tiedetään, että täällä ovat asuneet tällaiset Slekkievit, Slekkievin suku. Slekettejät, Slikettejä, niin nämä sanat tarkoittavat karjalaksi tällaista epäselvää puhumisen tapaa. Tällaista sammaltamista. Ilmeisesti tämä sukunimi johtuu tällaisesta liikanimestä. 1500-vuosien puolivälis Lohmajärven suvirannal rodiges Lohmajan kylä. Sen nimen nykyineet vai Zaozerien uuličan nimes. Lohmajas ympäri on olemas Vepsäläisty ja Karjalastu pienempien kohtien nimiä. Tämä paikka, jossa me nyt tässä ollaan, Lohmaojan suistossa, niin se tunnetaan nimeltä Luhta. Eli tämä on tällainen niittypaikka, joka niin kuin vesituuvan aikana keväisin niin oli veden alla. Tai tuolla vähän kauempana rannasta näiden talojen takana on sellainen paikka kuten Koipsilkä. Siis se on koivuselkä tai savikangas, joka on itsestään tällainen kangaspaikka. Kivorga, siis tällainen alava kivinen paikka, kiviorko. Eli tämä vanha Itämeren suomalaisuus elää vielä tässä nimistössä. Näissä kylissä toisen maailmansodan aikana suomalainen tutkija Aima Turunen on nauhoittanut vielä viimeisiä lyydiläisiä. Eli niinä aikoina niin jonkun verran lyydiläistä asutusta oli vielä näissä kylissä. Petroskoin lahten oikealla rannalla on vielä yksi vahno lyydiläinen kylä, kuda ei nykyään kuulu linnaa. Suolusmegi, toven korgei megi, hyvin näkyy konzu ajat alahastu juomua myötä Petroskoilpäin, Priežehpäin. Vuoden 1678 Рахваган Лувон Кирьяс он кирьютетту. Деревня Сулас-гора поселилась на лесу вновь после письма. Силлой сеоли визе талойду, даляс неликюмен визе хенгие эляе. Суолужмен кюля родиегес тугат кузисадо неликюмен кахекса, да тугат кузисадо сейчейкюмен кахекса возьен вялил. Иге силон вегемиксе, Kolme sadoa 37 vuotta, eikä vie enempikki. Paikan nimi on sitä vahvempi. Se oli annettu tälle kohtalle vienne lyydiläisien tulendua. Tämän takana on todellakin ilmeisesti tällainen vanha saamelainen alkuperä, saamelainen sana suolu, joka tarkoittaa toisissa muoteissa saarta ja toisissa muoteissa sitten mäkeä. Joka osuu, tämä toinen selitys osuu erittäin hyvin tähän Suolusmäkeen, joka on todellakin korkea mäki. Ja siinä on lisäksi vielä tällainen saamelaiselle nimistölle ominainen johdin, sen johdin, jolla on ollut tällainen diminutiivinen ja vähentävä merkitys. Tavallaan tällainen nimistölle ominainen johdin. Niin, että tämä kaikki todistaa tätä saamelaisuutta, nimen saamelaisuutta. Maksaa mustoittua, kun saamelaiset elettiin Suvi Karjalas nykyisen Petroskoinkin ympäristössä keskiaikua. Tie saamelaisien väliaikaistu eläinty kohtua nähtiin 1300 vuosissa. Saamelaiset annettiin korkealle paikalle suolojen välis nimen Suolusmegi. Onjegojärvi vuosien aloh myöstyi, Alango Motsen rannal allus muututtih suokse. Lyydiläiset 1600 vuosil ellendettih saamelainen nimi samal tavall. Da nimitettih tämän kohtan
suolaa žmeikse. Mie on mägi suol. 1800 luvun lähteistä tunnetaan tämä Suolusmäki tällaisena kajalaisena lyytiläisenä kylänä. Ja olen aikoinaan penkonut tällaisia 1800-luvun asiakirjoja, joista sattui sitten luettelo Suolusmäen ympäristön nimistä. Ja niistä osa on selvästi tällaisia venäjänkielisiä, mutta sitten niiden joukosta löytyy myöskin muutama ihan selvä karjalainen nimi esimerkiksi, tai karjalaista alkuperää oleva nimi, sellainen kuin Teresoja tai Törisevä oja, joka on tällainen selvä karjalainen nimeämismalli. Tai sitten sellainen niittypaikka kuten Ura, eli se on tällainen syvempi sola, pitkä syvä sola siinä maastossa, jonka mukaan paikka sai nimensä. Ja muistaakseni siltä löytyi sitten sellainen niitty nimeltä Kyudjaka, joka viittaa tietenkin kyteämiseen, siis tällaiseen kaskiviljelykseen. Ja näin ollen nimistö ehkä paremmin kuin kaikki monet muut lähteet todistaa tätä entistä karjalaisuutta. Ja tämä tekee nimistöstä todellakin tällaisen hyvin arvokkaan sekä kielellisen että sitten etnohistoriallisen lähteen. Vahnas lyydiläisen Suolusmäen kyläs, tänne sähei jennyh muudu, lokalmisto rossu, karsikko pideine, kuzenne violi kirikkö, kuda jälles päi paloi. Nämme enne vahnalliset karjalaiset puukuet Šuiskoil uuličial, koit sanaksi olla valdivon vardoittavat arhitektuuran mustomerkit, gavuosi vuottu niidy vai puolenou. Da nimi, kuda malon lepytty osa, jeja ilmanigezeksä mustoksä endisis aijois. Петроскон линнас он мудуги вагнуа вепселесты да карьяласту пайка ниме. Тулес программас мё яткамы пагино Петроскойс энне Петроскойду. И элехтулоу куда роду, куда сугу рубрикан воро. Карьялайзен сугу немилёйн алгу передамеркичус, он куда роду, куда сугу рубрикан теманну. Меян хювексе мелексе сиде суваях качуят, далаллых тетях тоймитуксе утту кюзюмюсты. Куй кирюти меян качую суомиспе сату ойкарайнен, элозгей со тойзанлайзен меркичуксен конзутийет, кусинул он юрет. Кунылку атемен кердезет кюзюмюксет. Minu muoman neis sugu nimi oli Rosieva veniaksi, karjalaksi hendu kutsuttui Rosin Anni. Tahtoisin tiijusto kuusbose Rosieva familii otta allun. Tiijangu meille Karjalas yleen vähän on semmoistu sugu nimiä. Venial on enemmän. Onko se venias päin tullut vai on se meidän oma? Terve teille. Minulla on tuttava nainen. Hänen entinen sukunimi on Ryksiva. Hänen kotikylä on Kuksimäki. Minä oikein haluan tiedostua, mistä sukunimi Ryksiva on tullut. Passipo suuri. Minäkin tahtoisin kysyä, kuda mide. Kui on ruinnut Karjalan kansallisen teatran artistan Piotr Mikšeevan sukunimi? Mikšeev on tosi karjalainen mies, kudai kasvoi karjalaises videlen kyläs. Dai hänen sugunimien zinevel on karjalainen. Mide se merkitsee? Valentina Mironovan, Aleksandra Lavrenovan da minun kysymykseh vastuu filologian tiion doktoru nimilöin da sugunimilöin tutki Denis Kuzmin. Edellisessä ohjelmassa mainitsin, että karjalaiset sukunimet ovat eri taustaisia. Ja Rössin, tai venäjäksi Rossiev,
sukunimen pohjana on juuri ortodoksiperäinen etunimi. Ja sukunimen taustana on nimi Abrosim. Tiedetään, että karjalaisten keskuudessa olevat venäjänkieliset etunimet saivat monenlaisia variantteja. Saman nimen variantien joukossa on sekä etuvokaalisia että takavokaalisia variantteja. Esimerkiksi on Väslä, Vaslei, Vasili, on Ärkö, Arkoi, Arkadi, on Pöshä, Pesha, Pöter. Ja samaan joukkoon kuuluu myös juuri Rössi, Rossi, joiden pohjalla syntyi tulevaisuudessa tai jonkin ajan kuluttua sukunimi. Myös tähän ryhmään kuuluu sukunimi Mikšiev. Sen taustana tai sen pohjana on etunimi Mihail. Karjalaisten keskuudessa eri alueilla tiedetään olevan semmoisia nimiä kuin Mikši, Mikšo tai Mikšoi, ja ne tarkoittavat juuri Mihailia. Toisen ryhmän kuuluu sukunimi Rykšiev. Tämän sukunimen pohjana on jo likanimi. Tämä likanimi tarkoitti alun perin koukkuselkästä ihmistä. On olemassa myös semmoinen verbi kuin ryksistyö, jotka tarkoittaa juuri tulla koukkuselkäiseksi. Nyge tuli teidän juuret, teidän jäljet nimisen kilvanaigo. Kodvaisen peräs minä sanon voittajan nimen. Gaensimme mustoitan kysymykset, kuda mih pide vastata. Mida linduluen, libo eläättelyön nimityksis roinnuttu oman chupun paikan nimiä, työ teijätty. Mida muudu karjalastu sugu nimiä on äijy nygeises louhen piiris. Konzobo oli perustettu Vodlajärven kansallinen puisto. Vastaukset kysymyksiin työtti Ludmila Immonen Priežespäi, Edvina Pasanen Kalevalaspäi, Svetlana Harina ja Svetlana Vlaskova Petroskoilpäi. Suuret passibot kaikille kilpuniekoille. Nygöi kuunnelko oikeat vastaukset. Ensimmäisessä kysymyksessä vastates kilpuniekat löytti nämä linduluen, eläättelyön libo kalojen nimityksissä roinnuot paikan nimet. Нюхча, Гирвас, Сергерви, Сергилахти, Варишпельда, Мегрядерви, Ахвенламби, Мегрие, Куркийоки, Кишкойнеми, Контеолахти, Каргумеки, Рыбойсельгю, Реполя, Ламбасручий. Тойне кюзимюс озоттихес кылбуньекойлы югембексе. Гасих гилёвютты хваставуксет. Лоухим пирис он эйю мосту сугунимеку Юнгин, Кундазёров, Каннаев, Пяттаев, Топпонен, Куйкин, Архипов. Колмас кюзимюс оли кайкис кебьен. Сих кайкил буньекат вастаттих ойгех. Водла ярвен канзеллине пуйсто, он аватту сулакун кахтенденну кюмененденну пейвенну, вувенну тухат 900-900. Килван войттаякс родих Петроскойлайне Светлана Харина. Хай тюэнди тэввелизимят ваставуксет. Тенепей Светлана тули мейян студиях. Тервех, Светлана. Тервех. Спасибо, что вы не поймели в студиях. Меня хвит телен сину Войтон, кел ты ян юрет, ты ян ялет килвас, сине олад молодчу. Спасибо. Химой та скюзи, куй поксок, сине качуот лехтин мине лякко лях программу. Мина конз войнен, айнас качен лехтин мине лякко лях программу, га поксом бах интернетас. А миксы бы сине рубей два стома, кюзи мюкси. Мина олен карилайны, карилас олах минан юрет, мина Сувачин о май киуду, сендах тахтон энамбиан тэдэя пайканимилойс. А йолиго югейсинул вастата? Эй, эй, ухвайги. Минаруан канзализис кириастас, да мину авутатых книгат канзализис кириастас. Ну, сэон хювя дело. У книгу из малта дэ че тэдо. Хювит тэлен сину векеран. Аннан тэмян луннастатун лагьян. Калевала ени книган карелан келел, темен Элиас Леонратан калеваланон кенден их ливиксе Зинаида Дубинина, Луги Александр Еремеев, нигё сине воит кунул та теде. Спасибо. Ота теме он синун. Рубьет го век он зутахто их тюмя хмейян килба. Ну, мина опин. Мина тахтан сано сурит пасибат кайкел, кен влайтах программа.
päivätään kaikille. Tervehdyttu, da kaikki hyviä. Спасибо, Сури, миллион. Хвя мели с конзумейду. Качтадам я суамо теди. Спасибо, Синулес, Векерра. Спасибо. Качиме ям программу, юхты килба, а мю ядка мой елех. Варостокко кирют тамах узей кюзюмюкси. Ниду он тосты колме. Медаве пайка ними, Петроскон линнас, пайчи уличой ними, тюэти етте. Мис ролис Карьялан канзализен театран артисту Петр Микшеев сай Станиславскойн Палкиндон. Миде салминимисту пайко Карьялас тюэ тиетте. Санон кюзюмюксет векерран, куэхтизитте кирьютто. Миде ве пайка ними Петроскойн линнас, пайчи уличой ними тюэ тиетте. Мис ролис Карьялан канзализен театран артисту Петр Микшеев сай Станиславскойн Палкиндон. Миде салминимисту пайко Карьялас тюе тиетте. Ваставоксет пидев тюнде ораскун кюменендех певесе сехкю пошту адресих, кудаман нейте экронас. Вастатавой бекуй Карьялаксе, вепсексе, либо сомексе, мугай венексе. Войттаяксе пьезеусе, кен малтав лёвдие ойгет, тэввилизимет ваставуксет. Войттай сов лахяксе онегу либо енис ярвен атласан, куда он лоетто, венян мон тедо юхтумюксен авул, Карьялан тедукескуксен погезен вези проблемуен институтас. Теме институтто онге анданух атласан лахяксе. Тексы кердуокай, пагино Карьялан пайкан нимилёй, да Карьялазих сугу нимилёй не, яткамо кун пирес. Увен лехтен мине ляккой лях программан, сотто нехте тулиен кун ялгимезенню неллемпиен. Кахтас кюминес кахександанну пейвенню ораскуду. Самахайгах. Кайки хвие.